Yksi kopel tilannepäivitys. Meillä on uusi akku, meillä on uutta öljyä, meillä on uuden merkkistä energiajuomaa. Pääkonemestari on sama vanha. Se ei vaihtamalla parane. Kaasutin pistetään nyt 400 kertaa paikalleen. Onko fiiliksi? Uusi akku paikalla ja kuset ja paskat sisälle ja nyt sinne vaihdettiin siis isompi suuti. Nyt siellä on 300 suuti. Aika oli aika jäpätty. Oh. Sitten menee lohkon sormikin on lävitte, kun se on niin rohkea reikä. Käytä aina suojalaseja. No nehän on varmasti käytössä. Ei siitä nyt ottaa. Vittu vaan kuitenkin yhtään repiä. Tuuks sä repi ton kaasarin paikalle, kun mä tuun tekemään sen akku. Mikäli happoa on juotava, niin... Lennopottileista nyt välillä täytyy vähän maistella. Voi vittu. Minä lukee, että lähtee näköjään hampaat ja ties mitkä. Se voi nyt katsoa kuitenkin ihan ensimmäisenä, mahtuuko se edes sinne paikka. Mahtuu heleposti. Justaan kun tehty sinne. Lahtari. Voi saatanan, saatanan, saatana. Voi saatanan, saatanan, saatana. Voi saatanan, saatanan, saatana. Se on justaa, se on muuten kuin tehty siihen. Ottiin tulla liruttelemaan paskoja. Kyllä se kaasarikin vielä. Miksi mä saan lirutella paskoja? Voi se ainakin lirutella, mutta mitä jos se kaasarikin lirutella? Mä liruttelen ihan paskat, me saa lataa sitä akkua. Eli 7.50. Joo, eikö se niin ollut? Voi perkele, meni tonne öljykippoon toi. Kaks viisköönt jää. No mä kaadan kaikki. Että kaadan summamutikalla niin vahingossa PV:n verran tänne. Tää on kaadettu niin monta kertaa, että se tulee ihan vahingossa. Se on siinä. Nyt on paskat sisässä. Ylipäätään. Sitten kuset. Taas sä kirjoitat joku vitu idiootti, on osunut pakintaan. Ei sitä kukaan nosta näkänä sitä pois. Kyllä se on varmaan täynnä. Mä ajattelin, että se on minä kokonaan paska haise, mutta sehän tää aine saatana. Ai saatana, kun napsuu sorme, kun... Mä en napsuta niitä sormia. Hyi helvetti, sä haiset paskaa. Niin mäkin luulin, se on mä, mutta nuukasipa tänne purkkuun. No, toi kun on ihan sinikkaa ihmislapsen paskaa toi. Eikö se on tää saatanan kumitutti, mikä näin haluaisi? Kyllä me päättiskin. Nytte. Niin. Ei sen väliä. Se olisi siinä. Eli kuset ja paskat ja kaasuti on kiinni. Mitäs me nyt tehdään? Varmaan vaihtaa se stonkeli. Suzuki Peveli originelli osia löytyy. Mitä on 647334000. Joo, en kyllä muista PV:ää siellä äskiseltä ulu. No niin, se oli siinä. Mä taidin joskus sanoa noista, että varmaan kannattaisi kipata öljyt heti jossain. Se on nyt siellä sitten. Nice! Hän sekin oli ruostunut kiinni. Ai vittu. Vittu kun ei kyllä kiinnostaisi yhtään nää räplätä tämmösten paskojen kanssa. Niin joku saatana jarrumalon katkaisija vittu. Ja tekis mieli vääntää nää sähkö poikki täältä kaikkea tehdä uudet tilaa. Minkä takia sä sen siihen halua koskea? Vittu kun ei piisaa akumpiuat! No miten se jarru... Valo siellä. Joo, joku mulkku teipannut ne samaa haaraa. Ja nää rajoittaa meidän menoa muuta kautta. Tää kiertää niinku rungon ympäri neljästä kohtaa nää piuhat. No mikä vittu sitä pitää vieläkin sinä saata. Nimen tää nyt ees oikee. M8 ja 1. Kyllä tää nyt taisi mennä pilalle. Millä saatana jengellä sä vääsit?
En mä tiiä. Mä... Jotko meni rajekti vitoiksi? Ei, kyllä se on oikee. Onko M8 ollut aina 1-2-5 nousulla? Ehkä. En näköjään. En minä muista. Seis kyllä varmaan muista, mutta en muista siltikään. Vittu mulla menee hermot. Joudun saatana tekemään nääkin uusiksi. Mä en nyt vittu sano, että sulla ei ole peuhaa. Kyllä sitä pitäisi olla jossain. Kato sieltä laatikosta, mikä on se antiikkipöydän päällä. Missä on niitä myrkelöitäkin. Ei varmaan tänään oteta olutta. Miksei? Täytyy olla huomenna iskussa. Mm. Sä oot on Pemaren kasaa. Niin joo. Joo. Me kyllä just KPA haastetaan, mun mielestä on aika komea. Ottakaa huomenna pohjia sitten. Ei vittu, se ei toimi. Miten niin? Ei se täällä kunnolla. No miten sä kuvittelit, jos sä oot saatana 10 kaljaa, niin eikö se mene sitä kunnolla ottamiseksi? Mitä tänään olisi ollut parempi? Tää mun mielestä huomisen hommiasta voi ottaa se. Kai ne tässä on. Siihen vaan. Tää on joku tupla V8 malli. Tupla V8? Eikö tupla V8, niinku V8, toki tupla V-vatsa edessä. En mä tiedä minkälainen moottorissa. Ota tämmönen yksinkertainen sarvien asennus on kyllä vaikeeta. No niin paljon kun kaljaa riittää, niin hereillä ollaan. Niin. Niinhän se aina on. Kostaa vaan sen verran, että haasteeseen riittää. 12. Niinhän sulla on mitään, mutta vaikka niitä menit sen jälkeen, niin. Kaltinmäelle just... Ei se ole vaihtoehto. No, pikkuräkkäsetti on hukku. Mikä? Se. Mä häntä pyörittelen tossa. Kato Ellin BV-suu. Missä se oli? Missä Ellin BV-suu nyt on? Mä oon pistänyt sen tietysti johonkin tonne väliin. Ja sen BV. Ei ihan tota. Sä oot pistänyt sen tietysti jälkeen tonne väliin ja sen BV vai? Ei se on varmaan tossa. Eikö sä antunut kenenkään myydä sun BV? No kyllä se mun puolesta saa myydä. Miks? No ei siin halua. Eikä sä sanotaan sun BV-tä saa myydä. Mitä vittua sitä tekee tulla vannuhuoneen? Niin ja tavasta voi olla kesällä pikkusen komea käydä välillä vähän baarattamassa. Niin, onko se uusi moottori siinä? Niin, mutta pistää se summa, kun tulee voidaan siellä yleensä auringonlaskupajelmaa. Pitäisikö laittaa sitä? Vakuopuut kyllä tässä löytää siihen jostakin. Mihkää? Minkä takia? Näin sillä tsiaanilla oli kylillä ajelta. Uivia perunat. Onko tää niinku kummaltakin puolelta kiinni, vai miten tää toimii? Sä syö nyt niitä pilattuja. Mä taisin sanoa sulle, että se halakki sinne alle. Mitä? Ihan no ei sitä enää sinne saa. Ei juu. Halakasematta tätä. Oskeks mistä se halakee? Kaks ruuvia tuot irti, niin se ainakaan sillä vielä halakee. Jokukin nauhaa. Tuolla on, niitä on kolme. Onko? On. Missä on kolme? Tuolla alla ja kummallakin puolella. No ei se kiristy siihen, kun tää oli siellä halla. No, miksi se tuntuisi siltä, että se olisi? On kyllä se kaasukapula on siinä. Seuraavaksi sun pitää hakea sun puolis. No ei kyllä mihinkään. En tiedä mitä varten siellä oli semmonen kumimilkku välissä. Kuitenkin toimii aivan. Mä lähden hakemaan Mansteria. Mitä? Mansteria. Mansteria? Mikäs se on? Mikäsin Monsteria. Jaani autosta. Sitä en tiedä, jos ei toi YPVS lähde pelittämään. Niin... Mikä YPVS? Nämähän Power Valve Systems. Auto sitä tulee kyllä viksu vehei. Kyllä pitääköhän meidän siistiä suorituspaikka ja lopetella tältä päivää. Laitaanko me vittuun? Uusi päivä ja uudet kujeet. Nyt siinä on noin muovit paikallaan ja kaikki on tulitettu siihen kiinni. Sarvet on vaihdettu onnistuneesti. Ja nyt se alkaisi olemaan siinä. Isompi suutin sinne vaihdettiin ja tuota... Saatana! Lujassa! Pientä hieno säätöä, niin sen jälkeen se on siinä. Kyllä, seuraavaksi tulitetaan toi käynti. Voi perse! Mitäs perkeleen helvetti? Mulla ei mennä ovetta. Mun haisis vähän. Kai sieltä joku johto on irronnut. Sä laitas olla epäilä. Voi helvetti! No voi saatana! Mä oon ihan valmis lähteen tulittaan tolla. Siinä voi olla, että jo pesujen vettä. Tulee. No se on hyvä se.
Näissä mä odottisin kaasarin täyteen vettä. Käsistä. Sen näköistä toi kumin polttaminen. Eikä etuja ruvennut pitää. Näkömyötyä, no niin. Justaan tää, kun nää pitää lai saatanan tyrmänsyydellä laittaa nää kahvakuvit. Joskus ne toimii. Ei tällä kertaa näkö. Toinen on sitten toi mattamusta. Se muuten jävähtää, kun paski on tilantuvan seinään, kun sitä suihkaa. Toi DT-projekti, nyt alkais olemaan sitten niinku tässä. Täytyy sitä pakoaukon säädintä varmaan siitä vielä joskus lohkon kanssa tutkia, kun se oli vähän semmonen epävarma, että siitä ei oikein tiedä, että toimiiko se. Mutta muuten se tuntui lähtevän toimiin ihan hyvin ja siellä oli vaihteita ja se liikkui eteenpäin ja jne jne. Kommentoikaa mitä mieltä olette tuosta vehkeestä ja mitä kaikkea hölmöä sillä pitäisi keksiä. Ja tilakkaa tää mun YouTube-kanava, menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja pistetään tohon vielä valamismerkki näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei!